Tervehdys We Love Cruisin ystävät. Me ollaan tällä hetkellä Välimeren risteilyllä ja meillä on mukana aivan ihana Hanna Pakarinen täällä nauttimassa Välimeren lämmöstä. Meillä on 7 päivän risteily Roomasta ja ollaan kierrelty pitkin itäistä Välimerta ja nyt ollaan viimeisessä kaupunkikohteessa Napolissa ja nyt vähän kysellään Hannalta, että mitä Hanna on tykännyt risteilystä ja vähän tämmöisellä erilaisella alueella. Mitäs mielikuvia sulle on tullut nyt tästä itse risteilystä itäisellä Välimerellä? No varustamo on minulle tuttu tietenkin ja laivakin osittain, niin sitten oli ihana tavallaan keskittyä nimenomaan noihin kohteisiin ehkä enemmän, koska nämä laivatkin on jo itsessään kohteita. Minusta oli ihana, että päästiin vihdoin perheen kanssa ja itsekin pääsin noille Kreikan saaristoon. Minä olen aaveillut koko ikäni pääseväni Santorinille ja nyt sitten päästiin. Ja kyllä toi Kreikka on se aika semmonen aika henkeä salpaava paikka monella tapaa. Se on ihan superkaunista ja ruoka on ihan mielettömän hyvää ja se koko se saaristo on niin älyttömän hieno. Kyllä. Meillä ensimmäinen pysähdys oli Santorinilla ja siellä käytiin vähän sitten tekemässä merimatkaa ja tutustumassa Oijaan ja itse Piraan, eli pääkaupunkiin siihen. Mukula kivikatuja riitti meillä aika paljon ja ylä- ja alamäkiä enemmän. Ja niin, että vaikka se tietää, että se on ehkä haastava maasto, ei ehkä se helpoin paikka kulkea, saatikkaan, että kun laivalla tuuttisi, että pääse suoraan satamaan, mutta jos sä haluat päästä sinne ylös, niin sit se vaatii sit jo vähän kommervenkkejä. Ja me vähän vedettiin siitä silleen, otettiin plan C, A ja B jälkeen, että me otettiinkin speedboatti Oijaan, mikä oli itse asiassa tosi hyvä vaihtoehto. Se ei maksanut 30 joo. Ja sillä sai sitten kyydityksen sieltä Oijan kaupungista siihen Firaan, mistä päästiin sitten kaapelihissillä alas. Mutta jos ei ota tätä vaihtoehtoa, niin sit siinä odotellaan, jonotellaan pieniä kylviä juomia juoden siinä, että menisi sitten se kaapelihissi sinne mäen päälle. Kyllä. Santorinin jälkeen mentiin sitten Kusadasiin Turkkiin, missä olikin sitten basaria basarin perään ja sielläkin vähän tehtiin ostoksia. Käytiin maistamassa mitä? Kahvia. Ja sen kanssa? Baklavaa. Baklavaa, kyllä. Eli hyvin perinteistä turkkilaista kahvia ja siihen hyvin makeaa baklavaa rinnalle. Joo, ja sitten mielestäni ajattelin, että varmaan ainut aito asia, mitä siellä oli baklava ja turkkilainen kahvi ainakin siinä satama-alueen lähellä. Siellä on toinen toistaan enemmän feikimpiä asioita myytävänä, mutta he ovat jotenkin tuntuneet ylpeitä jopa siitä, että aitoja feikkituotteita oli myynnissä paljon. Mutta oli niinku, tavallaan se versus siihen, että oli tullut Santorinilta tai tulee niinku Kreikan saaristosta yhtäkkiä Turkkiin, niin kun se muuttuu se kulttuuri aika paljon. Ihan totaalisesti. Joo, että se on sitä myyntikulttuuria ja meille sanottiinkin tää laivalkio, kun meet, että se vaatii sitä, että pitää ruveta neuvottelemaan niistä hinnoista, että se on semmoista kaupantekijäishommaa. Siellä. Kyllä. Kusadasin jälkeen siirryttiin sitten takaisin Kreikan puolelle ja vietettiin päivä Mykonoksella, mikä on mun suuri suosikki näistä itäisen Välimeren saarista. Ja Hanna oli eka kertaa Mykonoksella. Joo, ja se oli aivan ihanaa. Se vähän niin kuin, koska minulla oli kaikki tavallaan ajatukset, minä olin keskittänyt sinne Santorinille, koska se oli oikeastaan ainut, mistä minä tiesin jotain etukäteen. Ja kyllä tämä Mykonos vei sitten niinku sydämen mennessään. Se oli ihan superkaunis paikka. Siellä ei ollut niin paljon ruuhkaa nyt, kun mentiin sinne. Et sieltä tietysti aina tämmöinen laiva, kun sinne menee aina satamaan, niin siinä on se 4-5 tuhatta ihmistä heilahtaa samaan aikaan siihen lähiympäristöön. Mutta nyt siellä ei ollut niin montaa muuta laivaa paikalla, niin ne meni sinne, levittäytyi ympäriinsä. Siellä oli ihan superihana. Me päästiin uimaan. Meressä käytiin uimassa upealla rannalla, niitä rantoja tuntui olevan siinä niin kuin koko ajan vaan ihan siinä keskustassakin, mistä pystyvät pupsahtaa uimaan mereen, niin se oli ihana. Ja rannalta käveltiin sitten takaisin vanhaan kaupunkiin, josta lähti sitten pieni lisämaksuinen 2 euroa per henkilö vesibussikuljetus suoraan sitten laivalle, mutta siinä matkalla rannalta käytiin aika upeilla mäellä katsomassa tuulimyllyjä ja siitä siirryttiin sitten siihen niin sanottuun Mykonoksen Venetsiaan ja siellä kun mentiin pieniä kujia, niin Hanna laukas niin hyvän kommentin, että mua naurattaa vieläkin se. Niin se kun tuntuu, että ihan kun olisi jossain lavasteissa. Niin kuin tiedät, että olet katsonut elokuvia ja kuvittelet aina, että nämä ei ole oikeita paikkoja, niin tuli sellainen olo, että ihan kun kävelisi lavasteissa. Se oli niin kaunista ja yksityiskohtaista ja kuitenkin niin jotenkin
pientä pikkuruista, hämmentävää ja ihan superkaunista. Ja niin vanhaa, että se, että ne on niinku satoja vuosia vanhoja ne rakennukset. Niin se on aina jotenkin henkeä salpaavaa päästä näkemään semmoista. Sitten nautittiin lounas aivan ihanalla aukiolla, jossa tuli ainakin mulle mieleen heti Mamma Mia-elokuva. Joo, se oli ihan samanlainen aukio. Joo, oli ihanaa ruokaa. Mitä me syötiin? Alkupaloa ja ajatuksena oli ensin alkupalat ja pääruuat, mutta meillä oli niin hyvät alkupalat ja niin paljon, että ei jäänyt tilaa pääruoalle. Ei jäänyt tilaa enää pääruoalle, kyllä. Joo. Ja Mykonoksen jälkeen vietettiin meripäivä, nautittiin ihanaa ruokaa laivan ravintoloissa. Me käytiin silloin muun muassa Teppanyakissa. Kyllä, Teppanyakissa käytiin ja mitäs kaikkea muuta. Myös tuntuu, että me ollaan aika hyvin tällä reissulla nyt käyty laajasti näitä kaikkia ravintoloita perheen kanssa läpi. Minä on siis minun aviomiehen ja lapsen kanssa täällä kanssa, eli pelkästään teidän kanssa tällä reissulla. Täällä ollaan isommalla porukalla, kyllä. Niin ollaan, ja nyt tuntuu, että täällä on tosi paljon käyty kokeilemaan eri paikkoja. Me ollaan käyty 4 erikoisravintolassa, eikö niin? Kyllä. Joo, ja sitten on kokeiltu puffaruokailua illallisena, sitten on käyty pääruokasalissa. Aamiaista syöty 3 eri paikassa, siis pääruokasalissa, puffassa ja sitten tuolla Solariumissa. Solarium Bistrossa käyty kanssa aamiaisella. Ja täällä on tosi paljon vaihtoehtoja. Kyllä. Harmittaa vähän, ettei meinaa keretä edes kaikkia käydä. Niin, tämä 7 päivää on kyllä aika lyhyt risteily. Ja täällä on niin paljon näkemistä ja tekemistä täällä laivallakin, että sen 7 päivää saa kyllä aikatauluttaa aika hyvin, jos haluaa nähdä mahdollisimman paljon ja kokea. Ja sitten me ollaan nyt tänään siis täällä Napolissa ja tämän videohaastelun jälkeen me lähdetään sitten vähän tutkimaan Napolia, katsomaan mitä Napolista löytyy. Ehkä käydään pyörähtämässä Pompeissa ja sitten ehdottomasti mikä kuuluu meidän ohjelmista on napolilainen pizza. Kyllä se pitää se pizza saada. Kyllä. Se, että sä oot mukana risteilyllä perheesi kanssa ja sulla on aivan ihana 6-vuotias viipeltäjä mukana. Mites on hänen kanssa mennyt risteily? No siis aivan ihanaa. Me ollaan hänen kanssaan risteilty ihan siis siitä asti, kun hän on pieni, koska rakastamme risteilemistä, niin kuin tiedät hyvin. Ja tää on ollut sen takia, me ollaan valittu näitä risteilyjä, koska tää on täydellinen matkustusmuoto koko perheelle, kun kaikille löytyy kaikkea. Mut nyt erityisesti tällä risteilyllä, niin tää on niinku näyttänyt kyntensä tää Adventure Ocean, mikä on tää lastenklubit. Ja nyt hän on aivan tohkeissaan. Siis me en edes arvannut, että hän olisi niin paljon. Se on joka päivä ollut silleen niin kuin 2-5 tuntia välillä erinäisissä osioissa. Että aloittaa aamulla ja käy päivällä siellä ja illalla. Että siellä on henkilökunta, ketkä leikittää ja jaksaa touhuta ja rakennella ja tehdä autoja ja pelata pelejä. Niin sit se on yhtäkkiä myöskin, me minun miehen kanssa ollaan oltu vähän hämillä, että mitäs me nyt sitten tehdään, kun me ollaan täällä laivalla keskenään. Että me ollaan sitten voitu käydä tuolla Solariumissa uimassa, mikä on K16-alue, mikä on aikuisille, missä ei oikeastaan aikaisemmin saatu ollakaan. Ja sitten ollaan voitu vaan katsella ikkunasta ulos ja hengitellä, että se on sille ollut yllättävää ja uutta. Meillekin myös. Niin, tekin oot saanut kerran rentoutua, koska nyt toisella tavalla rentoutua, koska lapsi löytää itse jo ne aktiviteetit, mitä hän haluaa tehdä ja jättää teille vähän vapaammat kädet sitten. Me ollaan vähän hämillään tästä nyt, että me ollaan totuttu, että me ollaan lapsen kanssa koko ajan tekemässä kaikkea. Mutta täällä on niinku, kyllähän tää Splash Away Bait ja kaikki muut lapsille myös sen kerhon lisäksi täällä on ihan älyttömän hyvät niinku fasiliteetit lapsilla olla. Kyllä. Lapsille on todellakin klubit täällä jaeteltuna. Onko se 4 vai 5 eri ikäryhmään? Ihan vauvat, sitten on taaperot ja nyt sitten on tää niinku 6-12-vuotiaat, mistä tää minun poika nyt on ja aivan innoissaan. Ja sitten on teiniryhmät erikseen. Joo. Ja nämä lasten klubit ja palvelut on ilmaisia, ne kuuluu risteilyn hintaan ja sinne voi jättää lapsen hoitoon ja sitten tarvittaessa jopa illallakin vähän myöhemmin, jos haluaa myöhemmin olla liikenteessä. Ehkä isommille lapsille sille, että jättää sinne. Niin. Pientä maksua vastaan, että se on aika pieni maksu. Mitäs pakko vielä sanoa, että kyllä me mietittiin jo miehen kanssa, että se määrä, mitä me ollaan saatu tavallaan hoitajia tässä tämän viikon aikana, että se kuitenkin aina lastenhoitokin maksaa siellä koto-Suomessa joka paikassa, niin sen kun saa täällä ilmaisiksi, niin se on oikeasti aika pitkä peli. Se on iso säästö. Se on oikeasti aika iso voi. No, mutta olette tehnyt kaikkea kivaa teidän pojan kanssa. Te olette ollut muun muassa törmäilyautoissa. Joo, se oli itse asiassa yksi semmoinen tärkein asia, kun me valittiin risteilyä. Se on oikeasti niin hauska, kun se tuntuukin, niin se oli tosi iso juttu meidän pojalle ja koko meidän perheelle, kun hän rakastaa autoja. Ja se, että täällä on mahdollisuus törmäilyautoihin, bumper carseihin, niin kyllä se oli semmoinen yksi merkittävä juttu, mikä takia me tämä kyseinen laiva valittiin. Ja se on ollut oikeasti aika ihanaa päästä tonne ajelemaan. Vähän erilaisia aktiviteetteja on tarjolla. Täällä löytyy tämän törmäilyautojen lisäksi luonnollisesti myös
laskuvarjohyppysimulaattori. Joo. Ja sitten on surffaussimulaattori, jos haluaa käydä vähän kokeilemaan surffausta tuommoisessa simulaattorissa, niin se onnistuu myös. Joo, pitää olla vähän isompi vaan, että lapset ei pääse sinne. Sitten on kiipeilyseinää. Joo, kiipeilyseinää löytyy ja jotain muuta nyt tuli äkkiseltään mieleen. No sitten on Simplexissä, siellä on kaiken näköistä palloilupelejä ja muita vastaavia, tai sirkuskoulua Sirkuskoulua, kyllä sitten jo. on arcade samassa yhteydessä, että se on hirmu hyvin mietitty se, että ei ole piilotettu vaikka arcade, missä on peliluola, niin pistetty jonnekin piiloon, vaan ne kaikki on siinä samassa tilassa. Kyllä, joo. Se on tosi hauskasti rakennettu toi Simplex-puoli. Sitten on pakko kysyä Hannalta, kun hän on kumminkin taiteilija ja tuolla viihdealalla, niin laivalla on ollut aika kivoja show-juttuja, mitä ollaan käyty katsomassa. Niin mitä sä sanoisit näistä show-esityksistä? Joo, ne on ollut ihan superhienoja, varsinkin tuossa teatterissa nämä illan Effectors oli hieno. Se oli upea, joo. Se oli todella hieno. Joo. Et kyllä tässä on niinku ihan mielettömiä, ja näitä tarjotaan aika niinku silleen, näitä on aika paljon tässä kuitenkin tämmöistä erinäistä ohjelmaa. Joka ilta on aina eri showt ja sitten on se 270, missä on kanssa oma shownsa ja se on hieno erikoinen lava. Siellä on näyttelijät siellä seassa, ihmisten seassa ja on ne niinku aika hyvin kyllä mietitty. Ja sitten kuitenkin tätä musaa näissä Music Hallissa on musaa, joka ilta erilaista Bolerosbaarissa. Kyllä täältä tätä musiikkia löytyy kyllä joo. Ja oli ihan hirveän kiva seurata Hannan. Ja Puulillakin on Puulilla ollut joo. Kiva ollut seurata Hannan risteilyä, koska hän katsoo tätä varmasti vähän eri perspektiivistä kuin me, kun sä olet kumminkin musiikin alan ammattilainen ja sun mies on ammattilainen, niin te olette molemmat täällä ihan silleen. Niitä ollaan, että kun ne työt pidetään meitä rauhaan missään. No, Eikö se on ihan kiva päästä välillä vähän kuuntelemaankin, ettei tarvi aina olla siellä itse siellä lavalla. Aivan. Hei Hanna, kerro, mistä meidän asiakkaat voi löytää sun juttuja tuolta somesta? Totta. Hanna Pakarinen Instagram, Hanna Pakarinen Facebook, nettisivut hannapakarinen.fi, mikä on itse asiassa, se toimii, siellä löytyy keikat ja kaikki muukin info ja kaikki merchandise, nyt kun tuli puheeksi. Ja sitten no TikTokiin me yritän kanssa päivittää, mutta kannattaa esimerkiksi Instagramiin seurata, että me on aika hyvin päivittänyt näistä risteilyistä sinne omaakin ja siellä on highlightteja, niitä pylpyröitä, mistä voi katsoa menneitä risteilyitä ja reissuja, niin sieltä kyllä löytyy. Joo, seuratkaa Hannan kanavia ja toki seuratkaa Wheel Cruisin kanavia. Meiltä löytyy paljon näitä videopätkiä sekä meidän Instasta että YouTubesta sekä Wheel Cruisin Facebook-sivuilta. Meillä on nyt kuule semmoinen tilanne, että me lähdetään kuule nyt katsomaan, miltä toi Napoli näyttää ja miltä maistuu aito napolilainen pizza. Kyllä, tässä alkaa kohta olla nälkäkin jo. Ei muuta kuin terve, nähdään pian. Moi moi! Hei.